No, tuohon listaan tällä hetkellä on lisääntynyt tuo viimeinen sitokaa jalkineeksenne alttius julistaa rauhan evankeliumia, on siis Efesolaiskirjeen kohta. Ja tänään puhutaankin vähän evankeliumin kertomisesta. Ja ehkä ennen kuin mennään tuohon itse saarnaan, niin toinen teksti. Tämä on Markuksen evankeliumista sen ihan lopusta. Jeesus sanoi heille, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luoduille. Joka sen uskoo ja saa kasteen, on pelastuva. Tämä Hebo tässä. Osaako joku arvata, kuka se on? Se on Franciscus Assisilainen, joo. Katolisten saagassa pyhimys. Ja se sanoi, että saarnaa evankeliumia aina, jos tarpeen käytä sanoja. Assisilainen hieno mies, se tunnetaan erityisesti fransiskaanisen veljeskunnan perustamisesta. Ja Franciscus on eläinten ympäristön, eläintarhojen, tulen, perheiden yksin kuolemisen, kauppiaiden rauhan, Italian, Assisin, New Mexicon ja Kansasin suojelupyhimys. Aika pitkä lista, musta vähän ehkä siimlingi jotenkin random asioista. Mä en tiedä, ootko koskaan miettinyt, että siis millä arvotaan sitä, että minkä suojelupyhimys kukakin niin kuin on? Että onko siellä joku paavifrendi, jolla on tikat kädessä ja sitten silmikko ja sitten se heittelee taululla, että okei, tänään tuli, en mä tiedä, marsujen, Toijala ja tiskauksen kombo. Sori, penapyhimys, tästä sut nyt tullaan sitten muistamaan kohti puhtaiden astioiden aikaa Toijalassa ja se yli. No, ei kai siinä, mä en turhaan tai liikaa vitsaile katolisista, mä ihan tykkään niistä. Sano siis tosiaan, että sain julistaa aina evankeliumia, jos tarpeen käytä sanoja. Se on kauniisti sanottu, paitsi että se on mun mielestä ainakin osin vähän hölynpölyä. Miksi? No koska aina on tarpeen käyttää sanoja. Saat olla mun kanssa tästä eri mieltä. Mutta tarvitaan tekoja ja sanoja, olemista, tekoja ja sanoja. Ja asemaa rakkauteen. Se ei ole meidän yksi oikeutta. Sen sijaan kristiuskossa erityistä on se, että me voidaan saada yhteys Jumalan valtakuntaan. Ja sitä kautta uuteen ikuiseen todellisuuteen pääseminen on mahdollista meille. Ihan jokaiselle. Ja tähän Jeesus meitä kehottaa. Ja niin tekee Jeremian kirjan kohtakin. Siinä puhutaan sanoista ja sitten siinä otetaan näin, että älä sano, että olet nuori, vaan mene minne ikinä sinut lähetän. Ja puhu, mitä minä käsken sinun puhua. Älä pelkää ketään, sillä minä Herra olen sinun kanssasi ja suojelen sinua. Ja sitten Herra ojensi kätensä, kosketti suutani ja sanoi minulle, minä annan sanani sinun suuhusi. Franciscuksen ajatusta voi helposti käyttää vähän, en mä tiedä, semmoisena lepotuolidefenssinä. Että tässä mä nyt vaan makailen tuolilla ja koska se on vaikeaa, niin en mä juttele mun uskosta muille. Mutta en mä tiedä, musta se kuulostaa vähän virheeltä kanssa. Mä ajattelen, että sen sijaan, että me ei juteltaisi uskonnosta ja vaikka politiikasta, niin meidän pitäisi opetella puhumaan vaikeista asioista hyvin. Ja olkoon tämä nyt mun ainoa poliittinen manifesti tänään. Mä ajattelin, että meidän maailmassa on iso haaste tällä hetkellä nimenomaan siitä, että me ei pystytä puhumaan vaikeista asioista hyvin. Mutta älä siis päästä itseäsi helpolla tässä asiassa. Vaikka olisit kuinka hyvä, niin se evankeliumi ei susta jotenkin emanoidu maagisesti kanssaihmisille. Se ei säteile, vaikka sä olisit kuinka sankarillinen. Ja toisaalta sä et todennäköisesti voi tehdä mitään niin erityisen pyhimyksellistä, että jengi kiinnittäisi siihen sillä lailla huomiota, että toi on varmaan hyvä sen takia, että se on kristitty, koska maailmassa on paljon hyvyyttä, ja se on tietysti hyvä ja ihana asia. Samaan aikaan, let's face it, vähän niin kuin me tuossa synnin tunnustuksessakin jotenkin todettiin, niin jokainen on meistä myös sitten rakkauden suhteen aina välillä vähän semisurkea esitys. Mutta meillä on ässä hihassa, ja se ässä on sanoma sekä meille että muille siitä, että meidän tämä semisurkea tekoesitys on ilman omia voimia muutettavissa upeaksi, rakkauden täyttämäksi, kaikkea ympäröiväksi todellisuudeksi. No, ja niin kun lopetellaan, niin muutama ajatus siitä, että miten niitä sanoja nyt sitten käytetään. Tarkoittaako se, että meidän pitää mennä jakelemaan tuohon Koivukynän juna-asemalle
lappusia, jossa lukee, että Jeesus tulee, ota koppi. Ei varmaan. Tai en mä tiedä. Varmasti on heitäkin, jotka traktaattien kautta on joskus löytänyt Jeesuksen. En sitä halua väheksyä. Jotain sellainenkin työ tavoittaa. Mutta ehkä mun ajatus kuitenkin on se tänään, että me pitäisi kiinnittää ihan erityistä huomiota siihen, että miten me jotenkin luonnollisesti jaetaan meidän uskon elämää muille. Ei tuputtaen, ei tunkeutuen eikä silleen oikeassa olevasti salakuljettaen, koska nykyaikaa ja ihmiset on tosi allergisia sellaiselle. Ehkä siinä kaikkein oleellista on se, että evankeliumisessa ei ole kyse siitä, että me ollaan oikeassa, vaan siitä, että toisillakin voisi olla se sama näkymä Jumalan valtakunnan todellisuudesta ja ikuinen elämä. Se, mikä meitä nykyään kiinnostaa, on ihmiset ja mitä ihmiset maailmasta ajattelee, näin väittäisin. Joten ehkä ei silloin kannata sanoa, että sun nyt pitää uskoa asia X, tai puhua ihmisille, jotka ei allekirjoita mitään uskon asioita, niin jotenkin silleen, että niiden pitäisi allekirjoittaa nyt samat asiat. Kun me itsekin taistellaan vähän sen kanssa, että mitä kaikkea mä nyt tästä ajattelen ja kuinka paljon pyhää henkeä mä puhallaan, kun mä tuon kirkon ovesta sisään. Mutta ehkä mä ajattelen, että se jotenkin on jotain sellaista, että me voidaan itse puhua siitä, mitä me itse ajatellaan. Ensimmäinen Pietari 3.15 sanoo, että olkaa aina valmiit antamaan vastaus jokaiselle, joka kysyy, mihin teidän toivonne perustuu. Ja sitten tästä tulee se avain. Mutta vastatkaa sävyisesti ja kunnioittavasti. Kunnioitus ja rakkaus toisia ihmisiä kohtaan on kaikukoppa sille, että me pystytään löytämään yhteyttä. Se, että me asetellaan. Mä oon lukenut fasilitointia viime aikoina. Se on siis semmoista, että miten niin kun, tämmöisiä ryhmätilanteita autetaan sillä lailla, että ihmiset löytää yhteistä niin kun viisautta. Niin siinä yksi semmoinen niin kun keino sille, että joku sanoo jotain, mikä musta tuntuu niin kuin vaikealta tai jotain muuta, niin on se, että niin kuin ihan fyysisesti mieltää itsensä sen toisen niin kuin kehoon, kun se puhuu. Että me voidaan aidosti kuulla, että mitä niillä on sanottavaa. Ja sitten samaan aikaisesti mä ajattelen, että kun me löydetään ja pystytään asettumaan toistemme niin kuin kenkiin, niin silloin me pystytään löytämään sellaista yhteyttä, että me voidaan myös kertoa sitten, että mä uskon asiaa X. Esimerkiksi mä voisin vaikka sanoa, että mä uskon henkilökohtaisesti, että Jeesus on fiksannut mun yhteyden takaisin yläkertaan ja sen seurauksena mä näen tätä maailmaa vähän eri tavalla. Ja sen seurauksena mä haluan kehittyä rakkaudellisemmaksi, vaikka tosi keskeneräinen vielä on. Silloin sä et hyökkää, vaan sä kerrot sun omista kokemuksista ja se on hirveän hyvä. Mutta kyllä mä hiffaan senkin, että tää on ihan hirveän vaikeaa. Tällaiselle puheella on tosi vähän tilaa nykyään. Mutta sitten se ei tee sit yhtään kuitenkaan vähemmän tärkeää, pikemminkin päinvastoin. Mitä vaikeampaa se on, niin sitä tärkeämpää se on. Eli nyt mitkä on ne kengät julistaa rauhan evankeliumia, niin ne on ne sen toisen kengät, ei sun omat kengät, vaan sen toisen kengät. Asetu hänen kenkiinsä ja mieti, että mistä se yhteys ja rauha ja evankeliumi löytyy siinä tilanteessa. Saarnaa siis evankeliumia aina, kun tarpeen, käytä sanoja.